Elikkä työtumalla niin toisesti miettiin tätä juttua, että jos tuossa vuonna 2030 tai sanotaan to niin tuon sitten tuu määti on jo tuu vanha äijä jo. Niin mä toivon, että mä pääsen vittu äittiä mulla ole. Mä saatan auas nähä. Tää menee saatana semmoset, että nyt tää tetoälyn pasta tulee yleistyyn ja sit niin on puhuttu jo tämmöisistä tetoälyihmisistä, että rakennetaan robotti-ihmisiä ja tehdään semmonen niin tuu, että tää maailma on vuonna jo semmonen 2000 vuonna. Tai jos on vuonna 3000. Sitten on tullut jo 2999 vuosi. Niin jolloin mä etin ollut niin haudassa jo monta sataa vuotta, jolloin meidän miljoonien polvien jäljitissä on. Niin. Mä en haus, vittu mä en haus saatana mitään saatana. Joo. Tetoälyt vaan saatana jotain vaihtaa robotti ihmiset hoitamaan ihmisten asioista, niin ei ole mitään Suomea enää mitään rakentaa. Että tieto todella on rakennettu ja sitten saati jossakin koneistossa. Siis mä en oikeasti niin ymmärrä, miten vittu suomalaiset on niin tyhmiä, että ne ei ymmärrä semmoista, että me ollaan vittu jumia. Siis tää lääkärisysteemihän soiten tai nämä yksityiset palvelut, tota tahansa lääkärifirma ne omistaa, niin nehän pyörii vaan koneistossa. Semmosessa, että tuo ihminen on meidän asiakas tästä. Niin kuin, että se on täällä kirjoilla, mutta eipä saa palvelua, että lähetetään vittu lastu perään. Ja silleen. Tuo Nivalaan. En tiedä. No, tää on niin todella, nyt taitaa raju puhua, että mitä mä en niin tää yhteiskunnan näen, mutta me ollaan toneistossa, jos rakennetaan niin tuun kovaa tyytiä tämmöstä, että rakennetaan tetoälyihmiset, eli robotti-ihmisiä tänne. Ja sitten tetoälyllä on luotu joku ihminen, että joo, tää hoidetaan näin. Ja tatsitustit, kaupan työntekijät, mitäs näitä ammattia, bussitusteja. Ja sitten taitti on niin hoidettu, että robotit on tehnyt tämän taiten, ne ajaa metroa, raitiovaunua, busseja Helsingissä jo. Niin, mihin vittuun täällä enää oikeasti tarvitaan ihmisiä? Tää saatana, jos tietotone on, tuosta te tee taiteasian. Yötä päivää. Ei ole snappia. Ujuna. Se on tulee saatana nyt niin pieni murhe tässä, että nämä lastutouhut on isompia, että mä saan nämä julkisuuteen, että soitessa on tehty tämmönen SS. Mä etin niin toisin sanonut, että se torkavaushoito olisi ollut mulle